Tervehdys arvoisat katsojat, kun jäi noin tuoremehut nyt ostamatta K-kaupasta, niin täytyy mennä Sivan säpinälle katsoa, täällä olisi jotain mehua. Useasti noissa Sivassa on Sivan säpinälle mehua tarjouksissa, niin täytyy mennä katsoa, jos olisi. Ja joku kommentoi tuolla yhdessä paikkaa, että mun videot on niinku yhteiskunnallisia ja tämmösiä, mutta ei ne kyllä oikeastaan sen enempää ole. Että aikoinaan kun perustin tämän kanavan, niin tässä oli pääasiassa voimailuvideoita, mutta jossain vuosi niiden kuvaaminen ja videointi ja laittaminen alkoi kyllästytty ja sitten tuli ohimennen tehtyä muunlaisia, erilaisia, kaikenlaisia. Nykypäivänä mä kuvailen ihan mitä sattuu, että osuu silmään tai jossa jotain kuvaamisen aihetta on, että ainahan näissä ei tietenkään ole, niin ei täällä mitään teemaa tällä kanavalla ole. Et mulla on muutamia YouTube-kanavia, missä on teema, mutta ne on hirveän työläitä ja hankalia miettiä aina mikä sopii mihinkin teemaan ja näin edespäin ja työlästä tehdä ja vähän kattojia, että tälleen kun tekee sitä sun tätä, niin siinä mielessä tämä vlogi on ero monesta muusta, että tässä ei ole pelkkää höpöttelyä, välillä on voimailuvideo, välillä kauppakassia ja välillä liikenteestä ja mistä milloinkin. Eli tässä on oikeastaan nykypäivänä tämmöinen monipuolisuus on se pääasia tällä kanavalla, että kaikenlaista videoa, että ei ole mitään varsinaista teemaa. Mut joo, ei sen kummempaa, lähden Sivan säpinälle kattoo, jos sieltä nyt jotain mehua saisi, kun ei K-kauppa ostokset onnistunut siltä osin.